Yeah! Oh yeah! Tom Priserit on täällä näin. Joo, tää on tää uusi klassi, mikä tuli Steam Launchin aikaan. Meidän taustatanssijat kuoli. No. Onks noin muuten tanssinut ennen noi ihmeen meidän lemmikitkin? Itse asiassa ei muuten oo. Toi rokka ja kovaa toi me taikatyyppi. Party hardy. Ei ne oo tanssinut ennen. Mut siis joo, nyt on täällä nää uudet klassit ja faneja sählää tuolla taustalla. Mut siis joo, uusi klassi Tom Priser, tämä ihmeen kummitustyyppi. Ja minä ostin tämän paketin, missä tuli näitä hämähäkkimonttia niitä edelleen. Ja tämä on nyt tällainen kummitustyyppi, mikä käyttää tämmöistä tai sähköiskua ja tämmöisiä spamnaa tällaisia apulaiskeletoneja. Tää on aika jännä mun mielestä. Pitää katsoa, millä ne tässä tulee. Tyypit sanoo, että tää on super OP. Pitää sitten katsoa, onko. Mut siis toi me... Joo, mä en sikkaile. Ei oo pari viikkoa tullut pelattua trovea, ainakaan minä. Joo, mä pelasin kai pari päivää sitten viimeksi, mut... Ykkösmaailmaan siis! Lällymaailma, täällä tullaan! Tähän mäkin tuntuu niin nopealta. Tää on 90. Eli ei tää ole mitenkään... Tää vai näyttää niin nopealta. Se vaan kipittää niin nopeasti, kun sillä on niin monta jalkaa. Okei, mihin mennään? Lähetään spookkimaailmaa. Joo, huomasitko muuten ton sen karttajutun? Uuden karttajutun? No mulle ei kyllä valase yhtään mitenkään. Valaseepa. Ei valase, mulla on ihan kokonaan tommonen tumma harma. Tumma. Hulu, mene pois, minä kipitän tästä nyt. Tää on niin sepö. Tää kipitys. Toivottavasti kukaan meidän katsoja ei ole niin hämähäkkifoobinen, ettei pysty katsomaan tätä. Niinpä, no mun nyt kipitän... testataan. Mä kipitän tän ai tää on uusi joku dungeonin pohja, mä en muista sitä tämmöstä. Paiskataan tosta pari skeletonia. Ja sit ei! Se pääbossi tuli mua vastaan tossa äsken. Ai jaa. Se on täällä. Ai, no mä ihmettelin, mihin se meni. Tosta tulee skeletonei. Tähän mennessä tää ainakin tuntuu super... Ai. Hyvältä. Kyllä. Mä olen level 3 jo. Eli mä sain... Mäkin olen level 3. Mitäs tää ykköskilli nyt? Liila tavara! No, okei. Mut mä killi ykkönen. Mä olen kummitusmodissa ja mun energia meni alas niin helvetin nopeasti. Selvä. Miksi? Mitäs se kummitusmoodi tekee? Mistä mä oon saanut kaostestejä? Mulla on 6 kaostestiä mun inventoryissä. Joo, mullakin on niitä aina. En tiedä. No mä nyt avaan ne. Katsotaan mitä mun kaostesteistä tulee. Eka kaostest, Enchanted Wood. Toka kaostest, Botleja. Sitten Primordial Flameja. Robotic Salvage, Botleja. Golden Seasellejä, eli ei yhtään mitään hyvää. Että me... Miks mä sain jo Epic Stuffin? Mä en ymmärrä. No mun vaihdetaan joku parempi hattu, koska tää on hemmetin ruma. Mikä vihreän värinen... No, noita hatun. Mun kuuluu laittaa nää. Mä laitoin noita hatun, koska tää kuuluu. Missä luurangat? Onks sun puusit kuin luurangat sun selässä? Mun selästä roikkuu tommoset kallot. Joo. Ne heiluu, kun mä pyörin. Joo, niin heiluu! Niissä on, ei nyt jigglebonesit, mut siis sellaset, niinku, et ne osaa tajuta. Tää on jännä, mutta ei niinku näe itse. Ja kun katsotaan saman takaa niinku, niin sitä... Paitsi jos katsotaan ylhäältä, niin sit se näkee. Jos katsoo ylhäältä, niin sit se näkee. Tiesitkö sä muuten, että sä pystyt hiilaa noit sun skeletoneita tämän kanssa? Ai jaa. Siis mä hiilaa sun. En. Et, mut siis se on hyvä, kun ne poksahtaa, jos niin elämä menee loppuun, niin sä voit hiilat ne. Ahaa. Siistii. Nyt näkyy tommonen valosako alue mulla. Noni. Joo. Mut mikä tää on? Mun mielestä mä rakastan tää hämähäkkiä. Tää on liian hyvä tää kävelyanimaatio. Kipiti. Ja mut mennään tähän dungeon, niin kun mä en oo koskaan enää nähnyt tällaista. En mäkään. Kipiti. Mä en koskaan ollut mitään mut kun kävel hämähäkillä nää. Mitäs kuuluu mentään alas? Tää menee kierreportaikkoon. Noista ihme luurangoista tai noista tulee luita. Niin tulee. Tää näyttää vielä nopeammalta kuin ne ihme mikä liian meovetit. Nekin oli... Onks niin, nekin näyttää tosi nopeelta. On se varmaan. Mitäs tää tekee tämä ykkös skilli homma? Taas level up. Me saadaan niin pian level 5 jo, että me saadaan niin toi me paras skilli. Miks? Hei, jee, mä sain hatu. Shadow Hunter Shabeo.
Miksi noi hatutkin voi mennä nykyään ton ihme alapalkkiin? Järsyttävää. Mikä sä teet? That's so freaking cute! I have a tiny top hat! Kui pieni se on? Sitä ei edes erota sun hiuksiist. Joo, niin pieni! Oi hitsi. Mitä jos se, niin se meidän kummitusskilli juttu teki? 90% vähemmän damagea kaikkialta, että sä asut ihan kaikkialla ympärilles. Ok. Kipitetään. Sounds pretty OP! Kyllä, ja sit varsinkin jos sulla on paljon energyregeniä, niin sä voit tehdä sitä koko ajan. Tähän mä kyllä rakastan tätä! Ei vielä, kun täällä hahmolla 7 hyppyy. Mitä sit kun mä keräisin tällä semmoset 40 lisähyppyä, niin sit menee siihen No niin, muututaan kummitukseksi. Aluksi heitetään skeletoneja. Ja sit muututaan kummitukseksi. Mun makrot ei toimi. Hei, se level up tuli jo! Ei oo, nyt tulee jättiskeleton. Kato sitä. Ja sit heitetään vielä pikkuskeletoneja sen lisäksi. Siinä se on! Sitä ei pysty hiilaamaan. Oh no! He's gonna die! No, mutta jos tähän nyt näin nopeasti pääsi jo vitoslevuun, ekassa maailmassa. Niin? Mennäänkö seuraavaan maailmaan? Joo, mulla on ainakin kaikki tavarat vihreitä. Ai niin, tämä tyyli. Mulla on se yksi viilane. Mut no niin, nyt mennään etitän talon paikka. Tässähän niitä. Oh, näköjään hyvä. Kipi, hämmä häkki. Hämmä käki. Hämmä häkki. Kipi. Toi puu leikkaantuu. Tässä jaksossa ei tapahdu mitään muuta kuin hämmä häkki. Gang. Ai niin, nyt koitetaan muuta näitä mun uusia siipiä. Missä ne on? Soul Fire Wings. Tällä on loot collect. Oh, kato näit. Wow. Aika jännät. Luisevat. Niistä tulee luita. Kyllä mä tietenkin käytän niitä tällä haamulla ainakin. Tietenkin. Tuu kattoo tänne. Jos et oo nähny ennen miltä näyttää uusi loot collector. Elikkä entinen. Mä haluan kattoo näitä, että mulla on ylhäällä vanha kunnon Style Saver. No se näyttää samaa. Joo, se on ihan sama. Se on okay. Hieno keräilyharvinaisuus. No niin, tungetaas noi tonne. Mä voisin laittaa ton mun... Hienon lahja klassikolikon jonnekin, koska mä en tarvi sitä ennen kuin teet uuden klassi. Personal chesti on laajennettu. Sitten sinisemaan maa... Sitten matkaan taas hämis. Kato iso mettäbiome. Kato sitä. Hupsis. Toisella puolella toi ended. Mennään nyt sit mettäbiomeen kautta, kun me nähtiin, että tuolla on uusi dungeoneit. Oh, täällä on heti joku tommonen, mitä mä en oo nähnyt koskaan. Toinenkin tommonen, mitä mä en oo koskaan enää nähnyt. Niitä on tullut niin paljon. Mä niinku tajua sitä, että mitä niinku... mitä mä sanoisin? Että silloin kun se julkaistiin, niin siihen tuli niin paljon lisää, että ne oikeesti piilotteli sitä meiltä. Kuinka hyvä se on, tai silleen. Joo, mut mennään nyt tänne. Tosta mennään alas. Mikä paikka tää nyt muka on? Täällä on tietokulku. Sori, jos toi ääni kuuluu, että mut tulee tekstiviesti. Ei kuulu, mut nyt tulee iso! Hyvä. Iso luuranko. Outs, minut lyötiin pois. Pistetäänpä nyt tässä vielä tää oma kummituskilli. Ja sähkötään se kuoliaaksi, yeah! Ja hyvät tavarat heti. Joo, ehkä mut tuli naamakin. Ei tullut naamaa, tuli hattuja. Ja level upikin. Joo, mullekin tuli level up. Mennääs nyt sitten... tuossa vieressä oli tuo toinen, mitä me ei ole koskaan nähty. Hämis hyppii sinne. Miten sinne mennään? Ai, tässä on luola. No, tässä on niin paljon uusia dungeoneja tullut tässä päivässä. Ai, täällä on heti sienityyppi. Skeleton. Tää on niin OP sen takia, koska mun ei itse tarvi välittää mitä. Mä paiskon vaan skeletoneja. Ja toi bossi ei kiinnostu minusta. Niin. Katsotaan tulisiko...
Ei vieläkään naamaa. Saatko sä mulle naaman? No, en oo saanut kuulee. Harmillista. Ampiais Dungeon, missä bossina Ampiainen. Tietenkin. Hyvin teemaa. Kun ennenhän se oli se, että ei mitään väliä, mikä Dungeon. Aha, wow! Mitä täällä teen? Hieno teleportto. No paiskataan sitten tähän näitä skeletoneja ja muutetaan ne isoksi. Ja sitten paiskataan lisää skeletoneja.